Hei. Mihin se ollaan lähdössä? Isompaa! Isoon kauppaan. Mitäs me mennään ostamaan? Lenkkari vai? Joo. Kalja. Otetaan. Ja ruokaa. Jakkaa ja. Jakkaa. Ipää. Kato, siinä käynyt lintu. Hyi. Lintu käynyt kakkimassa. Hei, tules tälle puolelle ovesta. Kestoklassikko tästä. Noniin, nyt sä voit pyörähtää sinne autoon. Siellä. Niin, kakkia. Karkkia vai? Ei. Ei samoissa karkkia. Täytyy ostaa kaikkea. Niin. Karikalia. No ei tarvi. Kalja. Ei tarvi ostaa. Just käytiin Virossa. Mä en käy mitään. Ei kerrota kenellekään, mutta hei, nyt lähdetään. Kiviä. Ui. Tunneliin. Samuel. Onkos täällä? Mennäänkö katsomaan ne lenkkarit ja kanssa? Joo. Tultiin lenkkareita ostamaan. Joo. Jee. Täällä on vaikka ja mitään. Onnea vaan mulle. Iskän täytyy tehdä ostopäätös. Ei oteta nauhallisia. Kakkupia. Mitä? Kakkupia. Mitä? 2 uppia. Niin tossa on hienot kyllä, mutta ne on vähän liian paksut, kun ne pitäisi olla tämmöset kevyet. Toi. 2 uppia. 20 vai? Niin. Ei sillä väliä, vaikka ne olisi 40. Tässä on kato hienot tämmöset iäkkiutuhut, mutta nämä on varmaan aika paksut. Joo. Vähän tommoset talvilenkkarit. Sä voit hypätä pois, niin mennään kokeilemaan, katsomaan minkä kokoinen kavio sulla on. Tänne päin. Noniin. Istu siihen pyrstölesi ja ota kroksi pois jalasta. Ottaako samoin ne? Joo. Haluatko samoin ne? Joo. Noniin, laitas kärryyn sitten, niin päästään eteenpäin. Onko hienoa? Joo. Nää on kyllä hienoa. Tätä päin. Mennäänkö eteenpäin? Joo. Pistä peukku, jos oli hyvät. Eteenpäin. Noniin. Sitten ruokaostokset. Hyi. Mistä sä eikä tykkää? Mitäs sä sait sieltä kassalta tuonne? Ai. Riskotaan, se on väärinpäin, mutta se ei haittaa mitään. Ja mitäs nyt kuuluu tehdä? Mihin sit mennään? Kotiin. Kotiin, mutta sitä ennen. Issiin. Tissiin vai? Niin. Onko Samuelilla darra? Oh. Eikö siis tarra? Ehehe. Oliko huono vitsi? Naurattaako? Noniin, lähdetäänkö kotiin? Joo. Oliko tämä video tässä sitten? Joo. Sanoitko sä kaikille heippa sitten? Eipä. Heippa. Nähdään taas. Taas. Nähdään taas. Moikka. Vilkutaan. A few moments later.
Katokko noi pallot heiluu tuo. Huh heijaa. Hei hop.